Sound. No, totta kai mä tulin. Jahan joku vähän klikkailee. Se on 83 eli Elveranta. Varikkokäyntiä. Totta kai. Maksimit. Get ready, going green. The pace car is in. Se on 83 eli Elveranta. Toki tämä autonkin arvoi sammuttaa. Ja. Täällä on sitten lähtö leaderin käskyttämänä. Tai sitä mieltä, että mun pitäisi ottaa 102 litraa yhteensä, eli aika paljon. Täällä on sitten lähtö leaderin käskyttämänä. Green, green, green! 2 on maksimi. Pemarilla muuten voi olla aika tiukka, että pääsee. Maali. Niin. Täällä vaan antaa meidän kunnan striimi. Joltain kuuluu striimi läpi. Kuuleeko kliksuttelua myös? Joku vannampi ihan. Get ready, going green. The pace car is in. En ole ainakaan minä. Ota unta syljen kiinni, kun sä varmaan näet. Get ready, going green. The pace car is in. Green, green, green. Sinne jäi aika monta runkkaria.
Jäät sä sinne vai? Se oli amppa. Sen huulet heilu äsken. Hetkinen, äsken kuului unta. Joo, kuuluu, mutta kun mulla on pustitaukki, eikä se näköjään vuoda, niin... Mutta aika hyvin sykkele. Mut kuulit sä... Äsken se, että... Kuulin. Noin. Taas kuuluu kliksuttelu. Tai... GDRK. Tapsaa. Mitä vittua? Sinne jäi aika monta runkkaria. Jäät sä sinne vai? En. Tapsa. No niin. Vittu mä unohdin. Untala taitaa olla full access sit. CK2. Eli minä ja... Hakem, miksi et ajanut kisaa? En halua ajaa. Minä Ampa Testnokki ja... Onks täällä muita? Ei täällä ole muita. Ilmoittakaa itsenne, jos on. Sinne jäi aika monta runkkaria. Jäät sä sinne vai? Lasiaret kolaroi jo vittu. Mitä vittua?
Ah, niin Samiskin. Se on niin perä... Mitä vittu? Lähtee sitä muista. Kahdeskymmenes. Täällä on sitten lähtö Liederin käskyttämänä. Niin onkin. Tuo on kyllä oikeasti. Ei kyllä suora vauhti, mutta onneksi hän röppöi Mari kulkee sen. Get ready, going green. The pace car is in. Ei kyllä suora vauhti, mutta onneksi hän röppöi Mari kulkee sentään hitaampaa. Green.
Ei kyllä suora vauhti, mutta onneksi hän röppöä Mari kulkee sen. Jäätkö sinne vai? En. Mitä vittua? Testaan kyllä vasta replaymät. Testaan kyllä vasta replaymät. Onks testaan kyllä vasta replaymät? Oliko siinä automaattava auto, mihin mä yritin?
Oliks siinä automaattava auto, mihin me yritin? Ei kyllä suora vauhti, mutta onneksi hän röppi omari kulkee sentään hitaampaa. Oliks siinä automaattava auto, mihin me yritin? No... Siinä oli 0,75 automaattavaa. No... Siinä oli 0,75 automaattavaa. No... Siinä oli... 0,75 automaattavaa. Täältä, mutta siinä oli rakas. Mä ajattelin, että se olisi mennyt puoliksi nurkan kautta, mutta sitten takainen päätti kääntää vasemmalle. Mä ajattelin, että se olisi mennyt puoliksi nurkan kautta, mutta sitten takainen päätti kääntää vasemmalle. Mä ajattelin, että se olisi mennyt puoliksi nurkan kautta, mutta sitten takainen päätti kääntää vasemmalle. Pyörin sinne rengaskoneen päälle. Joo, mitä mä tuosta ajattelisin? Mä käyn siihen samaan mutkaan. Heille verran tuli T5-pommilla suoraan kylkeen. Onko se jostain kyllä What's the Replay, Matt? Pyörin sinne rengaskoneen päälle. Oliko siinä automaattava auto, mihin me yritin? No... Siinä oli 0,75 automaattavaa. Mä ajattelin, että se olisi mennyt puoliksi nurkan kautta, mutta sitten takainen päätti kääntää vasemmalle. Joo, mitä mä tuosta ajattelisin? Mä käyn siihen samaan mutkaan. Heille verran tuli T5-pommilla suoraan kylkeen. Jännitystiimistö, riittääkö herralla vauhti rinnalla? Jännitystiimistö, riittääkö herralla vauhti rinnalla?
pyörin sinne rengaskoneen päälle. Jännitystiimistö, riittääkö herralla vauhti rinnalla? Thank you.
Ne vähän off-trackia sitä heräpäsiin alle sitten, kaikki tuli. Jukka tulee aika agrolla sinne, T1. Ja Haakeri. Haakeri varmaan kävi ihan tarkoituksella vähän yleissäkin. Juu. Jukka tulee aika agrolla sinne, T1. Ja Haakeri. Haakeri varmaan kävi ihan tarkoituksella vähän yleissäkin. Juu. Jukka tulee aika agrolla sinne, T1. Ja Haakeri. Haakeri varmaan kävi ihan tarkoituksella vähän yleissäkin. Juu. Hannu sanoi, että varmaan korjailee kuppiautolla, kun tulee vääryyttä. Jukka tulee aika agrolla sinne, T1. Ja Haakeri. Haakeri varmaan kävi ihan tarkoituksella vähän yleissäkin. Juu. Hannu sanoi, että varmaan korjailee kuppiautolla, kun tulee vääryyttä.
olisit kyllä pitänyt peippalla siinä ampaa ja se samalla tavalla kuin ampaa. Olisitko kyllä pitänyt peippalla siinä ampaa ja sä samalla tavalla kuin ampaa peippaili tuolla Nasekisassa. Thank you.
huikkeita pappain kannalta. Fuel.
Full Traction voi verottaa niin paljon, että lähtee tehokkuudessa kun luistelee. Traction voi verottaa niin paljon, että lähtee tehokkuudessa kun luistelee. Kyllä trackin voi verottaa niin paljon, että lähtee tehokkuudessa kun luistelee. Kyllä trackin voi verottaa niin paljon, että lähtee tehokkuudessa kun luistelee.
the car on your left. Still there. Hold your line. Clear. Thank you.
on the left.
Stay on the right. Stay on the right. The car on your left. Stay on the right. Stay on the right. The car on your left. Stay on the right.
got about 5 laps of fuel. You got about 5 laps of fuel. Thank you.
got about 2 lakhs of fuel left.
There's the flag, it's over. There's the flag, it's over. Better schedule some testing, we'll get them next time. Better schedule some testing, we'll get them next time. There's the flag, it's over. Better schedule some testing, we'll get them next time. There's the flag, it's over. Better schedule some testing, we'll get them next time.